kaikkia. Ollaan Hyporin kanssa tehty hieno katiska. Sitä ei, se ei näy oikein tässä nyt, kun on pimeätä ja yö. Se on tosi hieno. Se on semmonen alfa T-rexi katiska. Tuolla se olisi sitten se reksi. Tuolla. Se pitäisi saada tonne katiskaan ja sitten se tapetaan sinne. Siitä tulee dillon ruokaa sitten. Jos se nyt sieltä tulisi. No, voi tehdä sillä aikaa lisää vähän näitä. Näitä. Nuolia. Näet sä sen reksin siellä? Joo. Mikä täällä on? Ah, se on Dimorphidon. Ruvetaanko houkuttelee sitä jo vai otetaanko päivän valoa? Voiko että jo? Onko sulla niitä fibereita vielä? Oo, mulla vaikka kuinka paljon. Muutama tästä vasta. No joo, mä tuon tähän. Vetää sitten liskoilla loppuun vaikka. Niin. Ne on 350 nuolta ehkä se. Sillä. Vai joku 100. Miten mä oon näin overcumbered? Aa, puita ja kaikkea. Miten tässä vähän menee? Jep, jep. Tää on tuokin menee. Mitenköhän tää menee? Tää se menee ihan tuolla. Tosi hyvin. Ei, sehän seuraa sua netistä. Joo, joo. Vie se siitä kalliolta alas. Ai, sä menit veteen. Okei. Okay. Jes, jes. Mene, mene. Mitä? Ei se pääse siit ylös. Mitä? Meidän katiska on ihan pas. Teillä pitää olla. Lisää ramppia. Lisää. Joo. No kiva, mä justiinsa heitin kaikki puut menemään. Missä ne on? Tiputtelin tänne pitkin peltoja. Ei niitä ollut paljon siinä, ei muutama puuta. Vaan tulla sisällä, mikä kokeile tekee jos... Lisää ramppeja. No. Ole senkin kissa.
No siellä se on se Alfa Raptorin. Puisia ramppeja varmaan riittää. Joo. Ramp. Oh, mun tyyppi on ihan kuolemassa kylmyyteen. Joo. Mitäs mä tarvin sellaisen rakentamiseen? Puuta ja tätsiä. Mulla on tällä ramppeja sitten tätä. Valmiina 6. Vieläkö enemmän? Fiberipuuta ja tätsiä. Okei. Okay. Nää niinku vois heittää. Hei, vitsi. Mä saan se ehkä tästä kalliolta alas. Se tuli just tähän kallion päälle. Tule, tule. Ei, ei, ei. Tule, tule. Hehe. Ei vittu, se hyppäs siitä päältä. Miten se siitä meni? En tiedä. Arvelin vähän, että olisiko vähän liian pieni ollut tämä. Hei, onko se siellä nyt? Se on jumis. Hähä. Saatiin se katiskaan. Ei vitsi. Tää on menoa nyt. Vitsi, toi on iso. Vittu, minkä kokoinen tyyppi. Uskaltaako sitä ruveta edes tässä tykittelee nyt sitten? Joo, siitä vaan. Joo, onko toi liian matala toi? Kyllähän tää toimii ihan hyvin laittaa vaan. Ramppeja. Ei kun se, kato kun se tuli tosta... Se tuli tosta niinku... Suoraan tohon... Jalustan päälle tavallaan. Täältä kalliolta, niin se pääsi. Tää on hyvä. Ehe. Katiska. Katiska toimii. Miksi? Loppu se. Kohta se hajottaa ton vitsi seinä. Mulla oli 178. Mulla on 350. Kyllähän tää hajoo tää jouskari ennen. Pitää käydä välissä korjauttamassa. Toinen voi käydä korjaa kumpienkin varsijouset ja toinen jää syöpöttelemään tuota tolla pteralla. Eikö se ole hyvä taktiikka? Hehehe, katiska toimii. Vitsi hyvä. Et pääse karkuun siitä. Tammu sua perseeseen tällä. Pitää kattoa muuten selustaa välillä. Ei tuu käy vanha-aikaisesti. Joo. Mitäs se ei? Ei puhuta siitä. Ihan hyvin. Osuiskohan tuota päähän? Pitäisikö tuon lystosaurus tänne?
Ei tuu kissoja selostasta. En osu. Oho. Verta lentää, mutta ei tuu tota tumpsia. Nyt tuli. Päästä ei tuu. Aika verinen se oli. Se oli siinä. Siinä mitään hyvää luuttia. Äläpä vielä ota. Joo. Trofi. Oho, oho. Hei, etkä sä ottanut? No vittu. Kun mä olin just luuttaamassa. Arvaa mitä sieltä tuli. No. Tuliko keltaista? Tuli keltaista. No. Mitäs? Hatchetti. Hei. Weapon damage 183. 8%. Mä laitan sen sun tähän eskoon. Mä lensin tonne beissille. Joo. Mut mä laitan sen tähän eskoon sen hatchetin. Ei täällä oikein muuta. Loput jutut on apprentiseen. Okei. Sehän meni just niinku suunniteltiinkin melkein. Joo. Hyvä. Tulee muuten housuja. Ai jaa. Mitäs? Ei se mitään, kyllähän se miehen... Ton kaivoskypärän kanssa. Näytäs. Joo, hyvältä näyttää. Kiitos kun katsoit. Hey, hey.